No niin, tervetuloa munkin puolesta. Eli meillä on täällä Siamkissa menossa tämmöinen hyvinvoiva hybridiyrittäjähanke, joka on 2-vuotinen. Nyt ollaan sitten menossa noin puolessa välissä tätä hanketta ja me toteutetaan tätä yhdessä Työterveyslaitoksen kanssa ja rahoitus tulee tuolta Euroopan sosiaalirahastosta. No ehkä olisi hyvä tässä alkuun vähän kertoa ihan ekana, että mitä me tarkoitetaan sillä hybridiyrittäjällä, koska se ei välttämättä ole kaikille niin tuttu termi. Me tarkoitetaan hybridiyrittäjällä aika laajasti semmoisia henkilöitä, jotka yhdistää yrittäjyyttä esimerkiksi palkkatyöhön, opiskeluun, vanhempainvapaisiin tai eläkkeeseen, eli johonkin toiseen toimeentulon lähteeseen. Tällä me tarkoitetaan niin kuin hybridiyrittäjiä. No sitten tässä hankkeessa me yritetään tukea näitä hybridiyrittäjiä rakentamalla heille tämmöisiä hyvinvointimalleja. Eli kun ihmisellä on erilaisia velvoitteita ja erilaisia työtehtäviä, niin sitten pyritään luomaan semmoista niin kuin nykyaikaisen työelämän hyvinvointikompassia, eli keskitytään hyvin paljon tähän niin kuin hyvinvoinnin tukemiseen. Eli järjestetään työpajoja, jotka keskittyy hyvinvointiin, mutta toisaalta myös sitten sen hybridiyrittäjän niin kuin identiteetin rakentumiseen ja myös sitten sen oman niin kuin yrittäjyys- tai yritystoiminnan kehittämiseen. Eli aika monipuolisesti. Ja tänään me puhutaan tästä yhdestä osiosta. Me tehtiin tässä myös niin kuin tutkimusta ja kartoitusta sitten näistä hybridiyrittäjistä. Ja siihen puoleen keskitytään. Eli me ollaan tehty tämmöinen verkko kysely viime keväänä, johon vastasi kaiken kaikkiaan 486 hybridiyrittäjää. Ja se tehtiin yhteistyössä Suomen uusi yrityskeskus ja sitten tämmöisen Norstat-paneelin kanssa. Mutta siinä lyhyesti tästä hankkeesta löytyy lisätietoja sitten Seankin sivuilta. Ja mukaankin vielä pääsee, jos siellä puolella hybridiyrittäjäksi itsensä tunnistaa. Mutta mä annan puheenvuoron takaisin Sannalle, niin mennään näihin tutkimustuloksiin. Joo, ja tosiaan tärkeä asia tuo, mitä Emilia tuossa sanoi lopuksi, että jos tosiaan yksikään siellä kuulijoissa on semmoinen, jota kiinnostaa tulla vielä hankkeeseen mukaan, niin meillä on työpajoja sitten myös liiketoiminnan kehittämiseen liittyen tulossa, että varmasti on niin kuin monenlaista hyötyä sitten tästä, ja totta kai se verkostoituminen toisten hybridiyrittäjien kanssa on myös tosi hyvä juttu. Mutta joo, me käydään läpi vähän näitä tietoja, mitä me saatiin selville näistä suomalaisista hybridiyrittäjistä, eli meidän vastaajathan sijoittu ympäri Suomea, ettei ollut pelkästään Etelä-Pohjanmaalta tai pelkästään sieltä Uudeltamaalta, vaan ympäri Suomea. Ja käydään läpi vähän taustatietoa ja sitten jutellaan Petran kanssa lisää. Eli tässä meidän aineistossa oli aika paljon yhtä lailla miehiä ja naisia, ja iältäänhän nämä on niin kuin kohtalaisen nuoria nämä hybridiyrittäjät. Eli jos katsotaan, niin 43% oli alle 40-vuotiaita, ja sitten jos katsotaan, niin lähes 70% oli alle 50-vuotiaita. Eli kohtuu nuorta väkeä on näissä hybridiyrittäjissä, ja sitten se, että suurin osa on niin kuin tämmöisiä niin kuin ammattikorkeakoulun tai yliopiston käyneet, eli korkea-asteen tutkinnon omaavia. Ja tämä näkyy myös niin kuin selvästi siinä, että kun katsotaan, että minkälaisilla toimialoilla sitten nämä yrittäjät toimii, niin siellä korostuu ihan selvästi nyt sitten nämä asiantuntijapalvelut ja muut palvelut. Eli 72% yhteensä edustaa nyt näitä jonkinlaisia palvelualoja. Jonkin verran löytyy myös niin kuin kaupan alan yrittäjiä ja muita, mutta selkeästi niin kuin korostuu palvelut. Ja tämä on ihan yhtenäinen. Me on tehty Seamkissa aiemminkin tätä. Puhuttiin silloin vielä sivutoimiyrittäjyydestä. Nyt on hienompi sana hybridiyrittäjyys. Mutta silloin ihan samaten huomattiin, että tämä palveluala korostuu. Ja totta kai tietysti kun on korkeakoulutettuja, niin usein sitä myydään sitä omaa osaamista. Sitten me kysyttiin, että minkä rinnalla se yritystoiminta on sivutoimista. Niin kuin Emilia tuossa äsken kertoi, että me ajatellaan, että se voi olla aika monen asian rinnalla tehtävää se yrittäjyys, että ei pelkästään palkkatyön rinnalla. Että joskus on huomattu, että kirjallisuudessa aika usein sitten hybridiyrittäjästä käytetään vaan sitä palkkatyötä ja yrittäjyyttä ja sen yhdistämistä, mutta me nähdään tämä asia vähän laajemmin. Ja niin kuin huomaatte, niin suurin osa on nyt sitten palkkatyön rinnalla hybridiyrittäjiä. Mutta sitten on mielenkiintoista, että myös eläkkeen rinnalla on osa. Ja voisi kuvitella, että tämä saattaa niin kuin jatkossa vielä kasvaa tämä eläkkeen rinnalla yrittäjänä toimiminen, koska
meillä väki vanhenee Suomessa ja tämä on yksi tapa tietysti myös toteuttaa itseä ja hankkia lisätuloja. Yritystoiminnan muotona oli useimmin Y-tunnus. Y-tunnus on helppo perustaa ja nämä toiminimet varmasti siellä korostuu, mutta myös oli osakeyhtiöitä, avoin yhtiö, osuuskunta. No sitten se, mikä sieltä nousi nyt ihan selvästi verrattuna aiempaan, niin on tämä kevyt yrittäjyys. Ja niitä ei aiemmin niin paljon ollut, ja tietenkään ei ollut näitä kevyt yrittäjäpalveluitakaan. Että nyt kun nämä on noussut ja niitä on aika paljon markkinoitu, niin nyt niitä sitten osataan hyödyntää. Ja se on niin kuin tietysti hyvä asia monella tavalla. Ja jonkin verran freelance ja tätä palkkioperusteista toimintaa. Sitten vielä, ennen kuin Petra päästetään irti, niin kysyttiin vielä, että kuinka pitkäaikaista tämä on ollut, tämmöinen sivutoiminen yritystoiminta. Ja verrattain pitkäaikaistahan tämä on. Et 40% oli toiminut vähintään 6 vuotta ja sitten 21% yli 10 vuotta. Eli se on sitten lopulta aika pitkäkestoista tämä toiminta. No Petra, toimit nyt hybridiyrittäjänä, niin miltä tämä kuulosti? Tunnistitko itsestä tästä? No kyllä, mulla on aikaisempi tausta, että mä oon ollut ihan koko aikainen yrittäjä ja sitten on siinä samalla vienyt eteenpäin akateemisia opintoja. Ja myöskin ennen yrittäjyyttä mulla on ollut näitä opintoja ja työkokemusta sitten opettamisen puolelta, niin tavallaan mä oon vaihdellut sitä yrittäjyyttä ja sitten palkkatyöläisen jaksoa tässä nyt viimeiset tuolta 2000-luvulta ihan alusta asti. Ja tällä hetkellä teen molempia yhtä aikaa. Eli, kyllä, tunnistan, että olen hybridiyrittäjä. Kuulostaa, että on niinku tämmöinen hybridiyrittäjä ollut jo ennen kuin ollaan ruvettu puhumaan hybridiyrittäjistä. Ehkäpä näin, joo, ehkäpä näin myöskin. Mitäs voisitko kertoa hieman näistä sun erilaisista rooleista? Kyllä. No mä oon kokopäiväisen yrittäjätoiminnan niin aloittanut 2009 ja jäin silloin kouluttajan pestistä pois kokonaan sitten, että sitä kokopäiväistä tein ja mulla on ollut liikunta- ja hyvinvointialan yrittäjyyttä ja nekin on muotoutunut tässä sitten matkan varrella eteenpäin, mutta niin kuin sanoin, niin koko ajan on vienyt myöskin opintoja eteenpäin, on sillä lailla niin sanotusti kehittänyt itseäni ja sitten on tullut tilaisuuksia sitten tarttua tämmöisiin sitten enempi koulutusta vastaaviin töihin, niin on tarttunut, mutta sitten on ehkä jäänyt vielä semmoisia asioita, missä on halunnut haastaa itseäni, niin sitten on yrittäjyyden kautta tehnyt näitä asioita, että tällä hetkellä muun muassa konsultointia sitten teen töiden ohella. Ja töissähän olen SEAMKissa lehtorina. No niin. Eli hyvin monenlaista hybridistä työelämää on ollut, ja kuten sieltä kuuluu, että välillä opiskelua ja välillä yrittäjyyttä ja palkkatyötä. Kyllä. Eli hyvin tämmöinen hybridinen, mikä ehkä kuvaa myös tätä työelämää yhä enemmän. Mm-hmm. Otetaan muutama tulos lisää ja jatketaan keskustelua. Me kysyttiin, kuinka tärkeitä nämä sivutoimisen yrittäjyyden tulot on kotitalouden kannalta. Ne näyttää siltä, että tämä porukka jakautuu aika lailla kahtia. Että toisille ne on selkeästi tärkeitä, eli sitä sivutoimista yrittäjyyttä harjoitetaan myös niin kuin selkeästi rahan takia. Mutta sitten on tämä toinen puoli, joka tekee sitä selvästi muista syistä. Että se ei olekaan se raha, että ne ei ole nyt niin kuin kovinkaan tärkeitä, vaan siellä on niin kuin muita syitä sitten siihen yrittäjyyteen. Sitten me myös kysyttiin ajan käytöstä siitä, että montako tuntia viikossa keskimäärin käyttää sivutoimiseen yritystoimintaa. Ja tässäkin on niin kuin selvästi jakautumista, mutta suurin osa käyttää niin kuin noin päivän tai jopa vähemmän. Ja sitten toki täällä on niitä, jotka käyttää melkein, jos tuolla on niin kuin 4-5 päivää, niin se alkaa olla sitten jo niin kuin, vähän niin kuin täysaikaistakin. Ja jopa yli 40 tuntia per viikko, että parikymmentä prosenttia on tämän tyyppisiä yrittäjiä, mutta että suurin osa on tuo päivä tai sitten toi 2-3 päivää per viikko. Mitäs tämä ajankäyttökysymys, miltä tämä näyttää suhteessa sun omaan? Tässähän oli hajontaa myös näissä meidänkin. Kyllä. No kyllä mulla varmaan menee noiden kahden ylimmäisen väliin, että varmaan maksimissaan 1,5 päivää viikossa. Tietysti viikot vaihtelee.
ja aika joustavasti pystyn niin kuin just sitä omaa aikaani käyttämään, että joskus menee pidempiä iltoja tai viikonloppuja ja joskus taas hyvinkin kevyellä määrällä, että vähän riippuu tilanteesta ja tietysti vähän ehkä siitä omasta valinnastakin, että mitä mutta toi oli aika mielenkiintoinen toi edellinen kalvo tuosta tuloista, että siellä varmasti, tai ainakin itsellä on niin kuin todella paljon muita syitä taustalla kuin sitten tämä raha, että harva sitä rahan takia yrittää. Ja että varmaan tuossa sun ensimmäisessä puheenvuorossa sieltä tuli se niin kuin itsensä kehittäminen, ja sehän näissä meidän tuloksissakin tuli esiin, että se on se toinen puoli. Kyllä. Joo. Sitten puhutaan vähän yritystoiminnan kasvattamisesta. Ja tietysti kun me on Siamikissa tehty paljon tätä kasvuyritystutkimusta, niin meitä aina kiinnostaa tämä yritystoiminnan kasvattaminen. Yhteiskunnallisestihan on tietysti tärkeää se, että jos vaikka yritykset nyt sitten kasvaa ja työllistää muita, niin silloin tietysti sitä hyvinvointia syntyy yhteiskuntaan niistä uusista työpaikoista ja sitä kautta se leviää myös monella tavalla se hyvinvointi. Mutta toki sitten on yhtä arvokasta se, että ihminen työllistää itsensä. Tai sitten hybridiyrittäjänä ylipäätänsä tuottaa jotakin tuotteita ja palveluita, joita ei olisi muuten saatavilla. Eli eihän se aina tarvitse olla tärkeintä se yrityksen kasvattaminen, mutta se on kiinnostava asia. Ja me kysyttiin, että kuinka monella nyt sitten on tavoitteena kasvattaa sitä yritystoimintaa, että on ihan selkeästi tavallaan asetettu ne tavoitteet. Ja koska kysymys oli nyt hybridiyrittäjistä, niin me kysyttiin kolmea vaihtoehtoa. Ensinnäkin sitä, että on tyytyväinen nykyiseen tilanteeseen. Että tämä on ihan ok ja mulle toimii tämä tavallaan tämä hybridiyrittäjyyden muoto. Sitten oli tämä, että haluaa kasvattaa yritystä niin paljon, että se työllistää päätoimisesti. Eli puhutaan vieläkin niin kuin, tavallaan sitä yksin yrittäjyydestä, mutta että sitten se tulisi se kokonaan se toimeentulo sieltä yritystoiminnan puolelta. Ja sitten oli vielä tämä viimeinen, että haluan kasvattaa yritystäni mahdollisimman paljon ja sitten vielä työllistää muita. Ja niin kuin huomaatte, niin suurimmalle osalle nyt, tai tuommoiset 51% suurimmalle osalle kuitenkin voi sanoa, niin tämä nykyinen tilanne on niin kuin ihan jees. Ja sitten tämä toinen puoli on niitä, jotka haluaisi joko kasvattaa siihen päätoimisuuteen asti tai sitten jopa työllistää muita. Ja aika pieni osuus lopulta toi on toi niin kuin muiden työllistäminen. Mutta sitten me kysyttiin myös, että jos saisit vapaasti valita, niin minkä sitten valitsisit? Valitsisitko sen yrittäjyyden ja palkkatyön yhdistämisen päätoimisena yrittäjänä toimisen vai päätoimisen palkkatyön, koska on myös mahdollista se, että yrittäjyyttä tehdään sen takia, että ei ole sitä oman alan työtä ja haluaisi mieluummin tehdä sitä palkkatyötä. Että haluttiin vähän selvittää, että mikä se on nyt oikeasti se valinta. Tässä on myös mielenkiintoiset tulokset. Vähän ne heijastelee tuota siinä mielessä, että se sama, suurin piirtein varmaan sama porukka, joka oli tyytyväisiä nykyiseen tilanteeseen, niin vastaa sen, että yrittäjyyden ja palkkatyön yhdistäminen 52%. Eli taas sä voi sanoa, että ihan pikkusen yli puolet. Ja sitten päätoimisesta yrittäjyydestä haaveilee sitten nämä 34%, ja sitten sieltä löytyy myös pieni osa, jotka mieluummin olisi niin kuin palkkatöissä. Mutta lopulta kuitenkin aika pieni osa, että näyttäisi siltä, että se yrittäjyys on kuitenkin se juttu. Mitäs Petra sun kohdalla nyt, kun me katsotaan näitä, mitä Sanna tässä esitteli, niin minkälaisia ajatuksia sulla herää näistä? No joo, itse mä oon enempi vähän sellainen, että go with the flow ja tartutaan niihin mahdollisuuksiin sitten siellä matkan varrella ja mietitään sitten, mutta tässä on tietysti niin kuin jo oman siviilityön kautta, miten mä itse sitä kutsun, niin mähän tätä työelämän murrosta paljon seuraan. Ja tämähän on niin kuin puhtaasti niin kuin verrannollinen tähän, että miten kiinnostus yrittäjyyteen on niin kuin kasvanut ja mä en niinkään haaveile ehkä siitä, että mun yritys kasvaisi nyt niin kuin ihan valtavan suureksi ja tai että mä palkkaisin sinne hirveästi väkeä, vaan enempi ehkä se, että mä saan toteuttaa itseäni ja tehdä sellaisia mielenkiintoisia työprojekteja, mitä mä en välttämättä voisi siellä siviilityössä tehdä. Ja myöskin mä näkisin, niin kuin mitä näistä ei nyt kysytty eikä tuloksissa näy, niin on myös muita tapoja kasvattaa kuin vaan se, että palkata joku. Niin siellä saattaa olla tulevaisuudessa niin kuin sellaisia
asioita, että otetaan niin kuin tiimiin lisää tyyppejä, jotka sitten kuitenkin hoitaa niin kuin itse nämä tavallaan niin kuin yrityskulut ja sosiaalikulut. Eli mä uskon, että myös sellainen lisääntyy tosi paljon, eikä välttämättä enää tämä palkkatyö ole se juttu. Mutta myöskin tässä varmaan näkyy se varmuus, eli sit osa valitsee palkkatyön sen takia, että sieltä tulee kuitenkin säännöllisesti tuloa ja tiedät, mitä tulee, ja yrittäjyydessä se on aina sitten vähän epävarma, että sinänsä ei tuo yllätä tuo luku tuossa ollenkaan. Joo, se on kyllä, niin kuin huomaa nyt, että paljon tuolla niin kuin julkisuudessa tuodaan esille näitä tarinoita tämmöisistä. Nytkin viimeksi yhdestä nuoresta naisesta luin, joka oli perustanut yrityksen ja nyt on taloudellisesti riippumaton. Kyllä. Ja näitä niin kuin paljon tuodaan esille ja kyllä se varmaan vaikuttaa sitten myös tuolla nuoremmassa sukupolvessa siihen, että yrittäjyys alkaa kiinnostamaan. Kyllä. Ja tietysti tämä yhdistäminen on sitä, että pystyy myös vähän kokeilemaan. Kyllä. Ja se on, niin kuin sanoit, niin turvallisempaa sitten se kokeileminen. Mutta nämä meidän tulokset vähän viittaa siihen, että kuitenkin aika monelle tämmöiselle sivutoimiselle tämä on nimenomaan pysyvä ratkaisu tai tämmöinen niin kuin halutuin ratkaisu, eikä niinkään, että ollaan todellakin tavoittelemassa kasvua. Kun taas joku, joka perustaa yrityksen niin kuin heti päätoimiseksi, niin voi olla suora niin tavoittelemassa sitä kasvua, mutta että tähän ilmiön näyttäisi liittyvän se, että halutaan pysyä tässä. Kyllä, ja sitten tietysti niin kuin omalla kohdalla se monipuolisuus, että tosiaan kaikenlaista kokemusta on kerännyt jo niin kuin työuran varrella, on se sitten siviilipuolelle tai sitten yrittäjyyspuolelle, niin tuntuisi aika kauhealta, että mä käyttäisin vaan osaa siitä osaamisesta, että siinäkin ehkä tulee se itsensä toteuttaminen sitten niin kuin esille, ja en mä tiedä, onko maailman päällä sellaista tehtävää, missä niitä voisi kaikkia käyttää, niin tämä on ihan hyvä ratkaisu näin. Kyllä. Itse asiassa me sitten kysyttiinkin, että no miksi, et ole nyt sitten päätoiminen yrittäjä, niin täältä nousi juuri nämä samat asiat, minkä äsken mainitsit, eli tämä taloudellinen epävarmuus. Että se on tärkein syy siihen, että ei kuitenkaan sitten uskalleta sitä ihan olla päätoiminen. Mutta myös on mielenkiintoista se, että toinen iso syy oli tämä huonompi sosiaaliturva. Kyllä. Että yrittäjillä ei ole sitten kuitenkaan niin hyvät tavallaan nämä turvaverkot siellä sitten, että kun se sosiaaliturva on vähän erillä tavalla ratkaistu. Kyllä. Ja sitten toisaalta tämäkin on mielenkiintoista, tämä markkinatilanne. Ja tämän voin sanoa ihan omasta kotipuolesta, että meillä ainakin niin kuin miehen hybridiyrittäjyyttä määrittää se, että kun asuu pienellä paikkakunnalla, niin siellä sen tyyppiselle palvelulle, mitä hän tarjoaa, niin ei ole niin paljon niin kuin asiakaskuntaa yksinkertaisesti. Mutta silti on tosi tärkeää, että hän tarjoaa niitä palveluja, koska jos ei hän tarjoaisi, niin niitä ei olisi sillä alueella. Eli tämä on niin, kuin niin monisäikeinen asia, tämä hybridiyrittäjyys. Ja varsinkin, kun ajatellaan nyt vielä Etelä-Pohjanmaata alueena, meillä on paljon pieniä paikkakuntia, niin nämä hybridiyrittäjät, niin nämä on tosi tärkeitä. Kyllä. Että me saadaan sitten erityyppisiä palveluja, erityyppisiä tuotteita myös niin kuin pienille paikkakunnille. Mutta tosiaan, että tämä on niin kuin, nämä taloudelliset syyt on niin kuin iso tekijä sille, miksi ei päätoimisena olla. Kun taas sitten huomaa, että ei niinkään isoja syitä ole, esimerkiksi perhetilanne tai oman osaamisen puutte, eikä myöskään ainakaan tunnu suomalaista, ei ainakaan tunnusta, että epäonnistumisen pelko olisi. En sitten tiedä, onko oikeasti näin. No sitten me tätä jo vähän sivuttiin, mutta vielä näistä motiiveista, että me kysyttiin, että no mitkä on ollut nyt ne syyt sitten aloittaa se sivutoiminen yritystoiminta, ja niin kuin tuossa puhuttiin, niin tämä itsensä toteuttaminen nousi sieltä ihan yhtä tärkeänä kuin tämä lisätulojen hankkiminen. Ja näistä voi oikeastaan näistä motiiveista, näitä voi luokitella, tämä alkuperäinen mittari perustuu semmoiseen, että siellä on tavallaan tämmöisiä itsensä toteuttamiseen liittyviä motiiveja. Sitten on itsenäisyyteen liittyviä motiiveja, tämmöiset, että haluaa olla oma pomo ja haluaa joustaa elämäntilanteeseen. Sitten on innovatiivisuuteen, se, että oikeasti haluaa niin kuin testata jotakin tuotetta tai haluaa kehittää jotakin. Sitten on roolimallit, eli mikä täällä näkyy olevan itse asiassa todella niin kuin heikkoja motiiveja. Se, että haluaa jatkaa perheen perinteitä tai seurata ihailemaan henkilöä tai rakentaa yrityksen, joka lapset voisi jatkaa. Niin näin nyt on ollut ehkä sitten niitä motiiveja, jotka sieltä nousi. Ja sitten oli vielä tämä tunnustustyyppinen, että haluaa saavuttaa jotain ja saada sitä tunnustusta. Jos sä nyt niin kun katot näitä kanssa tässä, niin sieltä nousee selvästi niitä, mistä sä jo puhuit. Mm. Mutta niin kun huomataan, niin siellä on näitä itsenäisyyteen liittyviä, tuloihin liittyviä,
itsensä toteuttamiseen liittyviä. Mutta sitten me haluttiin vielä nostaa tähän niin kuin, tämä kestävä kehitys, joka on noussut nyt viime aikoina kovasti agendalle eri paikoissa. Ja on tietysti tärkeää, että me kaikki mietitään myös omassa elämässämme niitä kestävän kehityksen tavoitteita. Ja me kysyttiin, että haluatko tai missä määrin sillä omalla yritystoiminnalla pyrkii tuottamaan muuta kuin taloudellista arvoa. Ja itse asiassa aika moni vastaa tuonne niin kuin tavallaan, että jos tuo nelonen on tuo keskiarvo, niin tuolta vitos, kutonen ja seiska löytyy kuitenkin niin kuin aika paljon vastauksia, että halutaan tuottaa muutakin kuin taloudellista arvoa, eli kun puhutaan yhteiskunnallisista, kulttuurista tai ekologisista tavoitteista. Tuossa oli noita motiiveja, me jo ehkä vähän sun motiiveja käytiinkin läpi, kyllä, tai tavallaan niitä mistä syystä, kun itse koet, että sitä sivutoimista tai hybridiyrittäjyyttä toteutat. Mutta mitä sitten näihin kestävän kehityksen tavoitteisiin? Onko nämä, näkyykö nämä jollain tavalla sun omassa yritystoiminnassa tai tässä hybridityöskentelyssä? No tietysti, koska pääosin tehdään konsultointia ja muiden yritysten auttamista, niin ehkä minkä tuohon lisäisin, niin se on se hyvinvointi, mikä siellä näkyy, että halutaan tuoda hyvinvoinnillisia näkökulmia sit organisaatioihin sitten näiden asioiden tiimoilta, mitä konsultoidaan ja autetaan. Autetaan, että niinkään niin konsultointi ei hirveästi kestävää kehitystä, että tietysti voidaan ajatella, että siellä niin yhteiskunnallinen arvo sitten on ja just sen hyvinvoinnin kauttakin, niin ei ehkä olla näissä yrityksissä sellainen 24/7 kovia bisnesihmisiä, vaan sitten annetaan arvoa perheelle ja sille hyvinvoinnille ja panostetaan myöskin niihin ja tehdään se työ, mikä pitää tehdä ja näin, mutta ei tavallaan niin kuin sen rahan takia, vaan sen takia, että voidaan auttaa. Niin se on ehkä meillä se motiivi siellä niin kuin aika vahva taustalla myöskin. Niin näkisin, että se on just yhteiskunnallinen ja tämmöinen hyvinvoinnillinen. No itse asiassa mennään tässä lopussa tähän hyvinvointiasiaan. Nämä onkin meidän viimeisimpiä kohtia tässä ja meillä on 5 minuuttia vielä aikaa. Ja niin kuin tuossa Emilia kertoi ihan alussa, että meidän yksi tärkeimmistä teemoista oli hyvinvointi tässä meidän aineistossa, tai siis tässä hankkeessa. Ja se nousee täältä aineistosta sillä tavalla aika kivasti esille, että kun me kysyttiin, että kuinka hyvinvoivia nämä hybridiyrittäjät on, sitä mitattiin tämmöisellä 3 eri kysymyksellä. Onnellisuudella, sitten että kuinka elinvoimaiseksi tuntee itsensä ja sitten kuinka tyytyväinen tai tyytymätön on elämään kokonaisuudessaan, niin korkeat on keskiarvot, että hyvinvoivia ovat. Lisäksi kysyttiin vielä tämmöistä tyytyväisyyttä elämään, eli sitä, että kokeeko, että on saavuttanut tärkeitä asioita, onko tyytyväinen ja millä lailla onko se elämä tavoitteella tai lähellä niitä omia tavoitteita ja ihanteita. Ja tässäkin myös on kohtuu korkea keskiarvo. Eli yhteenvetona voi sanoa, että meidän hybridiyrittäjät olivat aika hyvinvoivia. Oli tällainen tulos, voidaan näistä vetää. Mitäs Petra, sä ajattelet näistä tuloksista? Ja tietysti meitä kiinnostaa sun oma hyvinvointi. Ja sä toit sen jo itsekin tuossa esiin, että se on myös tavallaan sun bisneksessä mukana. Joo, kyllä se yksi arvoista on ja tietysti varmaan niin kuin juontaa juurensa mun omiin arvoihin ja sitten tietysti siihen mun yritystaustaan, että on hyvinvointialan niin ammattilainen kyllä siellä taustalla myöskin. Mutta tämähän on siis hirveän hyvä tulos ja niin kuin mulle ainakin indikoi sitä, että kun saa toteuttaa itseään, niin tavallaan on tosi tyytyväinen siihen elämäänsä. Ja jos niin kuin ajattelee omaakin, niin ei siinä niin kuin tunteja katsota silloin, kun tehdään mukavia asioita. Ja niin kuin varmaan kaikki ajattelee, että kun saa tehdä monipuolisesti, on se sitten siviilityö tai oma yritys, niin onhan se mukavaa. Olisi kauhean tylsää tietysti tehdä möllejä juttuja, mutta onneksi on onnekas, että pystyy tekemään kivoja ja mielenkiintoisia asioita ja seuraamaan tätä maailmaa ja tavallaan just saa sieltä niitä työhaasteita. Että kyllä mä ainakin itse katson sen tosi niin kuin arvokkaaksi. Mutta tietysti kyllähän tämä vaatii sitä, että sä pysyt itse psyykkisesti ja fyysisesti hyvinvoivana ja panostat siihen. Sitten tietysti mulla on perhe taustalla, joka antaa tosi paljon voimaa ja me yhdessä siinä
myös pohditaan usein tämmöisiä yhteiskunnallisia asioita, ja tietysti mun mieskin on hybridiyrittäjä, ja hän on maanviljelijä sekä sit palkkatöissä, niin, mutta hybridiyrittäjä kuitenkin, mutta sitä, mä en tiedä, voiko olla kaksi päätoimista työtä, niin kuin sitten. Me ollaan ehkä laajennettu tätä. Niin, kyllä, kyllä. Kyllä. Mutta kyllä meillä niinku semmoinen, niin kuin ehkä Seamkiskin sanotaan, niin tekemisen meininki siellä perheessäkin on. Ja mun mielestä se on arvokasta myös lapsille nähdä, että kun vanhemmat toteuttaa omaa osaamista ja tekee asioita, niin lapsetkin ehkä oppii siihen, että hei, mäkin voin ja voin kokeilla ja yrittää ja tehdä. Että tässä on niinku monia hyviä puolia, ja tietysti jos mennään sitten ihan entrekompin, niin minäpystyvyys ja potentiaali ja itsetuntemus, tällaiset on tärkeitä. Kyllä. Tärkeitä, mutta eihän tämä niin kuin pysyisi kasassa, jos ei sulla ole sitä oman itsensä johtamistaitoa. Mm. Että totta kai siis kello- ja kalenteriorganisointitaidot pitää olla kunnossa, ja joskus siltikin ei aina mene niin kuin ajattelee. Että, mutta se kuuluu tähän elämään ja tämän monipuolisuuteen sitten. Joo. Tässä oli aika hyvin, mutta haluaisitko vielä ennen kuin ihan lopetetaan tiivistää, että antaa joku viesti, jos on henkilöitä, jotka miettii tämmöistä hybridistä tai hybridiyrittäjyyttä, että olisiko sulla joku vinkki tai ajatus jaettavaksi? No mun mielestä se on hirveän hyvä neuvo, minkä varmasti kaikki niin kuin yrittäjäkollegat jakaa mun kanssa, että aina kannattaa tehdä sellaisia asioita, jotka niin tavallaan voisi harmittaa se tekemättömyys siellä kiikkustuolissa. Eli tavallaan niin kun, sit on jälkikäteen ihan turha niin kun enää pohtia, että pitää hypätä siihen mahdollisuuteen ja tosiaan elää siinä hetkessä, että mun mielestä se kokeileminen niin on äärimmäisen arvokasta ja ehdottomasti kannustettava asia, että ei kannata jättää tekemättä, että mitään sellaista, mitä katuisi myöhemmin. Joo. Kiitos Petra tosi kiitos. Paljon. Kiitos Petra. Ja kiitämme myös omasta puolestamme. Tämä oli nyt Seamkin osuus tästä yrittäjyys- ja kasvupainoalan esityksistä. Ja me siirrytään seuraavaksi Vaasan yliopiston osuuteen, mutta tässä on pieni tekninen tauko ennen kuin sitten saadaan tuo Annika Tiström tuonne Teamsin kautta linjoille. Kiitoksia. Kiitos.